huomenta, mä oon yhä täällä. Näin ne nuoret meksikolaiset yllättää. Okei. 28. tammikuuta maanantai. Maanantai on aina kiireinen päivä. Polder-Saimaalla. Viikon reitit pitää tehdä. Junnuryhmät. Paljon hommaa. Mennään kattoo mitä maanantaihin kuuluu. Kirkas pakkaspäivä ulkona. Saa nähdä miten on jengiä tänään hallilla. Mama. Viikon reitit ollut nyt A, B-sektorilla. Seuraavaksi puretaan sektori C. Eli tonne pitäis lähteä purkuhomma. Noniin, sitä alkaa olla valmista. Seinä alkaa olla tyhjä. Otteet levällään. Pitkin patjoja. Seuraavaksi pitäisi kerätä otteet, läjää, pestä ne. Ruveta suunnittelemaan uusia reittejä. Tuossa on viime viikon viikon reitti. Aina toisenaan niitä jätetään seinälle. Vähän modifioituna. Toisenaan jopa ihan modifioimattomana. Sellaisia reittejä, mitkä on osoittautunut poikkeuksellisen hyväksi. Tai ne ei vie hirveästi tilaa, että ne mahtuu olemaan siellä. Nyt oli tarkoitus jättää tästä tää huukkipoikkari vielä tuohon kiipeiltäväksi. Pienillä muutoksilla. Tajitsu otetaan tosta irti, vaihtaa sinne muutamat muut otteet. Saadaan tajitsu seuraavalle reitille. Noniin, nyt on viime viikon reitti muokattu. Pari otetta otettu pois ja pari lisätty. Katsotaan miten toimii. Aavistuksen vaikeampi kuin alkuperäinen yhtä jalkautetta. Tuossa lopussa pitää siirtää vähän enemmän oikealle. Lyhyemmätkin yltää. Mutta ihan toimiva pinkilapun reitti siitä saatiin. Puhelimet pitäisi aina muistaa laittaa äänettömälle, ettei enää häiritse reititekoa. Otteiden pesu. Joka viikkoista hommaa. Meillä on täällä tällainen pesuaine liuos. Otteiden pesuun tarkoitettu. Otteet pakataan tuolta seinältä kun ne otetaan pois, niin tällaisiin isoihin sammioihin. Ja sitten se koko sammiollinen otteita dipataan tonne pesuaineen liuokseen. Ja se pesuaine sitten liuottaa sieltä otteista mankan ja ottaa tuon kumin pois niin, ja rasvan. Niin saadaan puhtaita otteita, pitää taas. No niin, ne on vartin verran siellä muhimassa ja sen jälkeen huolellinen huuhtelu ja kuivaus. Sen jälkeen ne on taas valmiita uusille reiteille.
Jeps. Nyt on kello 12. Pari tuntia tehty hommia. Tai on tehnyt yksin tänään hommia. Seinä on tyhjä. Otteet on yhtä ämpärillistä vaille pesty. Pultit, ruuit kerätty pois patjoilta. Imuroitu vähän, ettei. Sitten tulee aika paljon pölyä ja anteeksi likaa tosta kun puretaan noita otteita pois. Nyt lounastauko, vähän ruokaa, juomaa. Taas on unohtunut juua. Aika fyysistä hommaa kuitenkin, pitäis muistaa juua koko ajan. Ruokaa, juomaa, viimeiset otteet pois pesusta ja sit alkais luomistyö. Teidän keittiössä tänään valmis ruokaa, koska Joensuun kisojen takia on jäänyt vähän ruuat laittamatta. Meni koko lauantai siellä, eilinen töissä, kaverin muutossa. Kalaa, lapset syökää kalaa. Omegat kohdallaan, aivot pysyy virkeänä. Jep. Sitten on syöty, kahvit juotu, lähes kaikki otteet pesty. Aika tehdä viikon reitit. Oisin halunnut siirtää ton boksin, mutta olin tänään yksin. Tuo boksi painaa 50 kiloa tikkailta. Ei hyvä kombo. Joten boksi jää tänään paikoilleen. Tarkoitus tehdä siihen viereen nyt viikon reitti. Todennäköisesti näillä uusilla cheatoilla. Sitten muutamia muita reittejä tonne täydentämään. Ja kello tulee nyt jo 12:30, eli aika kiire tulee, 3 aukeaa halli. Mut se on aina sellaista, reitinteko aina. Aika rajoittaa aina. Mut sen kanssa vaan pitää oppia toimia. Aloitetaan hommat, niin kerätään joskus maaliin. Kiitos. Sitten olisi viikon reitin aiheet valmiina. Sieltä löytyy punainen reitti, joka on vähän vaikeampi. Ja sitten sieltä löytyy mustat simplet, mustat siilahin volyymet ja pinkit. Tässä on pikkasen helpompi. Otteet on nyt seinällä. Seuraavaksi testataan. Mut sitä ei tietysti näytä teille, koska tää on polderointia. Tässä pitää itse keksiä ratkaisut eikä katsoa kaverilta. Joten laitetaan kamera kiinni, kengät jalkaan ja lähdetään testaamaan. Noniin, nyt on reitit testattu. Pieniä muutoksia tein. Nyt ruuvit paikalleen, teipit paikalleen ja sitten kiipeille. Noniin, nyt on teipit laitettu ja ruuvit laitettu ja reitit on valmiina. Ensimmäiset kiipeilijät Seppo ja Pena on jo tullut testaamaan. Kohta nähdään, että miten lähtee homma rullaamaan. Ei ole kuitenkaan aikaa hirveästi jää sitä ihastelemaan. Tossa reilu tunnin päästä tulee junnut taas taloon ja sitä ennen pitää vielä koittaa muutamia helpompia reittejä vääntää tuohon. Molemmat viikon reitit on nyt ei super vaikeeta, mutta ei ihan aloittelijoille. Joten reitin teko, homma jatkuu. Jep, on. Markkinointipuhelua. Ensimmäiset testaajat seinällä. Jännää. Nuori mies voimansa tunnossa yrittää kampustella. Haittaako muuten Aki, me tein tässä Poldersaimaalle videon, niin esiinnyit just omalla nimellä. Meillähän on siis Seppo ja Pekka täällä. He eivät halunneet esiintyä omalla nimellä. Nuori mies on itse varma. Haluaa esiintyä omalla nimellään.
Aha, nyt lähdetään hakemaan touhun tyyppistä peettaa. Härkäpäinen lähestymistapa. Ei oo nauhakenkä parhaimmillaan touhuukeissa. Herra isä, mikä sieltä tulee? Sellittäis. Katsotaan meneekö loppu. Painaa! First Ascent on tulossa. Älä luovuta. Siellä lepää. Smooth. Ensi nousu. Done. Seuraavaksi on Penan vuoro kokeilla. Katsotaan miten Penalle käy. Ensimmäinen yritys päättyi raskaaseen muksahukseen. It's there. Ei aivan. Come on! Ai tähän päin pitää tulla. Nyt. En minä osaa ihan kauheasti huonoa siitä sanoa. Löytykö ratkaisu? No ei se nyt ihan koko ajan, mutta otetaan nämä parhaat hetket, kun nuori herra muuttaa siellä. It's getting there. Tapahtumia, joten kaikki. Reitit on kovassa ajossa, siellä parhaimmillaan testaillaan parasta aikaa reittejä. Pari helpompaa tein tuohon kulmaukseen. Yksi vihreän lapun reitti, yksi keltaisen lapun reitti. Saatiin vähän lisää helpompia sinnekin. Ehkä illalla vielä muutamia reittejä lisää. Tai sit viimeistään huomenna. Nyt Sanna ja Junnut on tuolla jo lämmittelemässä. Kello on 5 iltapäivällä. Illan ensimmäinen junnuryhmä on menossa. On kovasti lämmittely käynnissä, niin ottaa tosta valjaat pelit, rensserit ja lähtee junnujen kanssa köysi seinälle. Kello käy 8 illalla. Pari junnuryhmää on vedetty ja reittejä tehty ja vähän on boulderliiga-asioitakin väännetty tossa sivussa pitkin päivää. Kello tosiaan 8. Tunnin verran vielä halli auki, tossa tuli keittää teetä, vähän taas kurkku kipeänä, pitkä päivä. Paljon ollut äänessä junnujen kanssa. Vähän teetä ja jospa sitä sitten vähän itekin kerkeis vielä kiipeämään, jos jaksaa. Katsotaan miten käy. Teen jälkeen ollaan fiksumpia sen sun. Katsotaan. Kello lähestyy 9. Halli alkaa olla tyhjä. Vielä pari reittiä muunilla oman treenin kannalta. Auttaa myös tuohon reititekoon, kun olisi pikkasen paremmassa kunnossa, niin olisi helpompi tehdä noita vaikeita reittejä. Nyt on vähän sitä ongelmaa, että kun alkaa osa herrasväestä olla niin kovassa kunnossa, että niille kun yrittää tehdä reittejä ei pysty itse tekemään moveja. Tää alkaa reenaa.
Nyt painaa. Kerran vielä. Sit riippuu. Niin, päivällä Pulkassa. Yksi vuosijäsen jäi tonne vielä kiipeämään. Vuosijäsenillä on nykyään omat avaimet, niin ne pystyy kiipeä yötä päivää. Mutta kello on 20:09. 12-tuntinen päivä takana. 4 reittiä, 2 viikon reittiä, 2 perusreittiä. Ei niin hirveän paljon. Mut yksin kun tekee, kun siinä pitää pestä paljon otteita ja roidata niitä edes takaisin ja siirrellä bokseen ja muuta, niin siinä menee aika paljon aikaa. Mut nyt on sit nopeampi huomenna, ylihuomenna kun tekee reittejä, niin pystyy vaan keskittyä siihen tekemiseen, ei tarvitse pestää eikä muuta säätää niitten kanssa. 4 reittiä, pari junnuryhmää, varmaan kun 40 asiakasta muuten. Ihan vilkas päivä oli, ulkona aika kylmä vieläkin, että se varmaan vaikuttaa. Mitä vielä? Vähän väsytti. Mut nyt himaa, vähän evästä ja untapalloa ja huomenna lisää. Jos heräsi jotain kysymyksiä kiipeilykeskuksen maanantai-päivästä tai tulee mieleen ideoita seuraavalle videolle, niin pistä alas kommenttia, niin katsotaan mitä seuraavaksi tapahtuu. Nyt meikäläinen pistää kammat kasaan ja lähtee fillaroimaan himaa. Nää, moro. Niin, semmonen juttu jäi vielä mainitsematta tossa. Kävihän meillä tänään kuvaajakin. Itekin koittaa aina joka päivä jonkun kuva ottaa, mutta tänään kävi ihan ammattikuvaaja Etelä-Saimaasta Sannasta. Ollaan tekee joku lehtijuttu, niin Sanna tuossa ohjaili junnuja, niin kävi kuva ja räpsi kuvat ja ilmeisesti olivat menossa sit koulullekin vielä johonkin. Että Sanna kiipeilyohjaaja pääsee lehteen.